Aikidon osuuteen Shaolinin näytöksestä. Turku Aikikai on yksi Suomen suurimpia aikidoseuroja, ja täällä on harrastettu aikidoa jo yli 25 vuotta. Peruskurssillamme aloitamme tietysti erilaisista vartaloharjoitteista ja vartalon muokkaamisesta unoharjoittelua varten. Teemme monenlaisia liikkuvuus- ja kehokoordinaatioharjoitteita, jotta aikidon harjoittelu sujuisi turvallisesti, pehmeästi. Aikidoon kuuluu tietenkin perusliikkumista, lukemeita, lyöntejä, mutta ei kilpailua eikä varsinaista taistelua. Aikido on samaan aikaan sekä vanha että uusi pudolaji. Suuri osa aikidon tekniikoista perustuu vanhoihin samuraitaitoihin, mutta meidän perustaja päivitti 1900-luvun alussa väkivallattomaksi tavaksi kohdata vastustaja. Turvalliset kaatumiset ja kaatumisharjoitteet ovat olennainen osa aikidon harjoittelua. Olkaa hyvä, perustustekniikkaa. Peruskursseilla tekniikoita harjoitellaan pääasiassa erilaisista tarttumaotteista, joilla vastustaja pyritään viemään mattoon turvallisesti käyttämällä vastustajan energiaa hyväksi. Suomeksi aikido tarkoittaa harmonisen voiman tietä. Sellaista vastakkainasettelua ja taistelua ei pitäisi aikidossa varsinaisesti syntyä. Niinpä hyökkääjä ja puolustaja tekevät tekniikoita vuorotellen pyrkien harmoniseen suoritustapaan. Harjoittelun edessä tulee myös tietysti vastaan vaikeampia hyökkäysmuotoja, kuten myöskin lyöntejä, mahdollisesti potkuja ja sidontoja myöskin takaa. Tässä näemme hyökkäykset takapäin, jossa tartuntaote syntyy takaa. Ja lisäksi tulee lyönneistä erilaisia tekniikoita. Ja lukemit tietystikin sen mukaan ehkä hieman kovenevat ja vaativat jo enemmän taitoa ja harjoitusta. Näitä kovia lukemeita toki ei vielä ihan peruskurssilla aloitella. Tässä kaikilla harjoittelijoilla on päällä hakama, joka on merkkinä siitä, että harjoittelua on suoritettu vähintään 4 vuotta. Ja hakaman alta voi löytyä myöskin sitten mustia vöitä, joka vaatii 6-7 vuoden harjoittelua. Vastustajaa pystytään hallitsemaan myöskin erilaisilla lukoilla, jotka voivat aiheuttaa myöskin kipua. Kiitos. Turku Aikikaissa yhtenä osana harjoittelusta ovat myöskin puiset harjoitteluaseet. Tässä minulla kädessäni on puinen miekka, bokken, ja vastustajalla on tällainen pitkä puinen sauva. Ja harjoittelu näillä tietysti aloitetaan ensiksi katamuotoisesti. Näytämme tässä nyt yhden esimerkki katan. Aseet ovat ihan vaarallisia puisinakin. Harjoittelu aloitetaan hitaalla nopeudella. Silloin tällöin myöskin on saattanut käydä niin, että samurai on hukannut oman aseensa, jolloin pitää puolustautua aseita vastaan aseettomana.
saattaa löytyä. Myöhemmin harjoittelussa voi tulla vastaan tilanteita, että vastustajia on useampia. Ja he saavat hyökätä vapaasti, jolloin tekniikkakin on vapaata. Mahdollisimman kevyttä. Ja ei niin muodollista. Turku-Aikikailla alkaa uusi juniorikurssi ensi tiistaina ja tämä peruskurssi alkaa keskiviikkona. Yli 14-vuotiaille peruskurssi. Tervetuloa kursseille ja lisää tietoa löytyy sekä täältä esitteistä että näytöksen jälkeen. Kaikilta meiltä kysyttäessä varmasti vastaus löytyy ja tietenkin myös internetistä www.turkuaikikai.fi.